Moi! Mun nimi on Mari. Ja mut pitäis valita tähän esiintymään ihan sen takia, että ensinnäkin mä haluun ihan pirusti mukaan. Ja tää itse kirja, mistä tää leffa tehdään, on mulle hirmu tuttu. Mä oon dekkariseikkailussa jo esittänyt Pikeä. Niin silleen se on tuttu maailma. Ja mitä mä oon tehnyt aikaisemmin, niin mä oon esiintynyt erilaisissa teatteriryhmissä jo siitä lähtien, kun mä olin 11. Ja siellä on Tellusteatteria, Kuopion ylioppilasteatteria ja tosiaan viimeisimpänä tää dekkariseikkailuprojekti. Ja normityöltänihän mä oon ihan jotain muuta, toimihenkilö. Ja mun maailmaan liittyy enemmän jakkopuvut ja harmaat sermit. Mutta tää on semmonen pieni intohimo, johon mä mielellään heittäytyisin mukaan. Ja seuraavaksi saatte sitten tavata Krisun. Näkyyks tää? Mun nimi on Krisu. Sä halusit nähdä mun. Paras lapsuusmuisto. Okei. Se oli kun oltiin jossain pihalla. Jossain ulkona. Ja siellä oli niitä naarasisseja, niitä ällöjä, keltaisia pääsiäiskukkia. Mulla oli punainen uimapuku ja mä sain niin ison tikkarin, että se oli vittu pään kokoinen. Vittu, mä olin ihan ekstaasissa siitä. Siis lapselle se oli niinku se helvetin iso tikkari kesäisenä päivänä. Silloin mä muistan nauraneeni. Huonoin lapsuusmuisto. Mä en taju mitä vittua se sulle edes kuuluu. Mut no. Se ei oo yksi kerta. Se on koko vitun lapsuus. Mä otin aina pikkuveljen mun kanssa keittiön pöydän alle ja siellä me istuttiin. Mä yritin sanoa sille, että leikitään telttailua. Ja se mitä ulkona sataa, niin ei se ole tavaroita, kun se on vaan vesisadetta. Ja ulkona on karhu. Se on vaan karhu, joka riehuu, eikä ei se. Mitä mä haluan elämältä? Mitä vitun elämältä? Vittu mikä kysymys. Musta tulee vielä jotain. Pike. Siinä on vittu kova muija. Ja mä oon nähnyt miten se tehdään. Mä tiedän miten se toimii. Musta tulee vielä jotain. Mä tuun johtamaan tätä koko paskaa Piken kanssa. Hakaat vallottaa vittu maailman. Mitä mä aion tehdä sen eteen? Mitä ikinä mun tarvitsee.